Mennä. Aloitusasento sivulle. Hienosti pompulla menee. Eteen. Takakautta sivulle. Siinä olisi pitänyt olla täyskäännös, ei oikein tullut. Saksalainen käännös, ohjaaja kääntyi yhteen suuntaan, koira toiseen. Istu paikka, kiertäen koiran ympäri. P-käännös, juosten, normaali vauhti. P-käännös toiseen suuntaan. Eteen. Vähän jäi vajaaksi, piti vähän korjata. Ei kilpailuissa saisi sitten. Sivulle. Liikkeestä maahan. Täyskäännös. Eteen. 1 askel taakse. 2 askelta taakse. 3 askelta taakse. Ja loppusuora.